Eli täällä aamuissa haastattelussa Elsa Sais ja Kaikki oikein -elokuvan lehdistön kuvauspäivänä. Ja heti kärkeen kysyisi, että miten on kuvaukset lähtenyt käyntiin? Ihan hirveän hyvin. Meillä on ollut hirveän kivaa ja meillä on semmoinen niinku rauhallinen ja jotenkin paineeton iloinen tunnelma mun mielestä ollut tuolla kuvauksessa. Ja me ollaan oltu hyvissä ajoin joka päivä. Ja... Joo, no kertoisitko sitten hieman millainen toi sun roolihahmo tässä elokuvassa on? No Eevi on semmoinen kauneushoitolan työntekijä, moniosaaja siellä, joka ei ehkä viihdy työpaikassaan kauhean hyvin. Ja sitten hän on ollut naimisissa 15 vuotta miehensä kanssa ja niillä on semmoinen hyvin symbioottinen parisuhde. Ja ne on semmoisia niin kuin sen Karin kanssa semmoisia aika vähällä rahalla eläviä niin kuin duunareita arkeensa käpertyneitä ihmisiä. Ja sitten vähän puoli vahingossa se Eevi tulee lotonneeksi ja sitten ne voittaa 15 miljoonaa. Ja niillä ei ole jotenkin niin välineitä käsitellä sitä rahaa ja se tulee myös niin kuin sit sen Eevin ja Karin suhteen väliin, koska se on heillä niin kuin uusi tilanne, että yhtäkkiä se raha tekee niin kuin kaiken mahdolliseksi ja ne alkaa kivetää niin kuin eri suuntiin elämässä. Joo, kauhean surullista, kun noin käy tuommoisessa iloisessa tilanteessa. No sitten miten sä vertaisit tätä roolia sun aiempiin töihissä? Tää on erilainen. Tää on ehkä koko juttukin on niinku tyylilaja, jota on kepeämpi ja niinku komediallisempi kuin mitä. Mä oon tehnyt paljon enemmän niinku draamaa ja niinku raskaampia juttuja. Ja se on kyllä semmoinen, mikä on mulle niinku kauhean kivaa. Koska se on vähän, no ei nyt uutta kokonaan, mutta siis, että oon mä nyt tehnyt, mutta kuitenkin niinku vieraampaa. Ja sitten roolikin on erilainen. Se on niin kuin... Mulle kauhean monet sanoo, että mussa henkilönä on, että mä oon kauhean semmoinen vahvan ja itsevarman oloinen ihminen, mutta tää Eevi taas on holtittomampi ja naivimpi kuin mitä mä oon. Mutta sitä on kiinnostavaa. Se on lähtenyt, ainakin itsellään on ihan kiva fiilis, että on lähtenyt hyvin käyntiin. Että on kauhean, se on myös kiva, kun se on reilusti erilainen ihminen kuin itse on. Joo. Mä käsin taattiskin altaista vähän lapsellisen tekemään. Ei mitään. No, mikä on sitten sun suhteessa tähän Anna-Leena Härkösen alkuperäiseen teokseen? Ootko lukassu? Oon lukenut sen. Olin lukenut sen aikanaan silloin, kun se ilmestyi paljon ennen kuin tuli tätä leffaa. Ja mä oon lukenut varmaan melkein kaikki Härkösen kirjat. Mä tunnen myöskin Härkösen itse hyvin. Ja mä tykkäsin siitä kirjasta ja tykkään koko niin kuin Härkösen tavasta kirjoittaa koko sen tuotannosta. Että ihan tosi paljon. Kiva lähteä mukaan sitten tämmöiseen projektiin. Oli heti, kun mä kuulin tästä, niin jotenkin innostuin. Joo. Joo, no poiketaan sitten myös muihin aiheisiin. Sä oot tämän leffaroolin lisäksi myös näytellyt paljon teatterissa ja ollut perustamassakin yhtä, dubannut ja lisäksi ilmeisesti keikkailet laulajana. Niin miten sä oot päätynyt tekemään niin paljon? Mikä sua ajaa? Varmaan sattuman kauppaa, että on päätynyt tekemään niin paljon. Suurin osa ja sitten tietenkin semmoiset omat projektit, niin ne nyt on sitten ihan itse polkassut käyntiin, mutta mun mielenkiinto vetää kauhean moneen suuntaan. Mm. Et musiikki on mulle tärkeetä. Mä oon tehnyt myös niinku muutaman tanssiteatterin jutun, että niinku tanssikin on ollut mulle kauhean tärkeetä. Ja on edelleen. Ja sitten teatteri on mun koti, siellä mä oon ollut kaikkein eniten ehdottomasti ja sielläkin saanut tehdä kyllä laidas laitaan niin kuin draamaa kuin tai niin kuin klassikoita kuin nykydraamaa kuin musikaalia ja nuorten juttuja ja kaikkea, että se on siellä niin kuin kaikkein eniten ollut töissä. Mut sit kameran kanssa mä tykkään ihan kauheasti myös tehdä. Ja et on silleen niin kuin kauhean kiva kun on nyt myös täällä mukana. Joo. Kai sitten kun on kiinnostunut monesta asiasta ja on aktiivinen itse, niin sitten ne niin kuin tavallaan tulee, jotenkin ne tulee sitten myös vastaan, ne mahdollisuudet. Joo, sitten sun äiti on Pirkko Sais, hän on kunnostautunut paljon kovasti kirjailijana, niin mitenkäs sulla pysyy kynä kädessä? No, tässä ehkä on vähän semmoiset, että mä en ole niin paljon sitten edes yrittänyt kirjoittaa, kun ehkä just tässä kohtaa sitten tulee vähän semmoiset, niin kuin ihan omassa päässäni luomani
paineet siitä, että sen pitäisi. Mulla on niin kuin teoriassa lapsuudesta asti kertynyt niin paljon niin kuin kotona kuultua tietoa, että mikä on hyvää ja mikä on huonoa kirjoittamista, että se kynnys, että kauheasti rupeaa sitä kirjoittamaan, niin on ehkä vähän turhankin korkea. Joo, no sitten loppuun vielä kysyisin, että mikä on sun oma suhteesi Lottoon? Sulla on nyt hieno Veikkauksen muki tuossa niin me ollaan nyt kuvauspaikalla. Niin, kyllä. No tota, no mikä se nyt on, en mä oon hirveästi lotonut, mutta nyt tämän leffan aikana mun poika ollaan lotottu muutaman kerran ihan huvikseen. Ajateltiin, että ehkä mä lototaan vaikka joka lauantai. Ihan huvikseen siis, ja tota, mun poikani on mulle sanellut niitä numeroita ja joitakin rivejä pistetty sisään. Ja no, sehän olisi aika uutinen, jos tulisi 15 miljoonaa. Se olisi aika uutinen jo. Kuvausten aikana. No ei ole vielä tullut. Joo, okei. Okay. No kiitos oikein paljon haastattelusta. Onnea elokuvan tekoon. Hei, kiitos.